tässä olisi Penakse täällä näin, ja siis nyt olisi pientä tiedotusvideo, että me avataan tänä iltana kavereitten kanssa tämmönen serveri ihan kokeilumielessä. Serverille ei päätetty mitään nimeä vielä, joten pelaajat täällä saa päättää sen. Ja servu on niinku semmonen Factions-tyylinen, eli niinku PvPs käytetään soppaa ja tälleen näin. Voi käyttää tietenkin potioneita, mutta niinku soppa on kaikista niinku helpoin. Ja aloituskitissä tulee niinku just jotain mushroom-kovia ja semmoista millä pääsee alkuun. Varmaan Iron Tool sit yms. Ja IP löytyy tuolta deskistä, tulkaa ihmissä katsomaan ja eikä tässä muuta. Tulkaa ihmissä pelaalle, niinku se ihan kokeilumielessä tää servu tehtiin. Ja tosiaan siis tää serveri on vähän niinku vielä keskeneräinen ja mä haluan, että pelaajat niinku päättää miten ne haluaa tänne ja minkälaisen ne haluaa tästä. Ja siis, mitäs tapahtuu? En tiedä. Mutta siis, eli pelaajat saa niinku päättää miten ne haluaa tänne lisää. Ja sitten voidaan vielä tehdä jotain enemmänkin tänne lisää, sit kun ostaa parempi hosti. Mut joo, tulkaa ihmisiä käymään, IP löytyy deskistä, se olisi heippali hei.